No niin. Se on pitkää perjantaita ja tuossa taidettiin pyydellä Kiinan sahan kierroksista, että mitä ne näyttää. Niin oliko se 13 000 ja jotain ylitte pitäisi päästä, mutta tämä tulee vähän vaikeana tämä kuva, nimittäin samaan aikaan yleensä aina pakokaasujen lämmötkin, että paljon ne on. Tolla pöntöllä, niin katsotaan, jos jotain repästyy käyntiin tän ja olkoon nyt vaikka puhelinkameraatti jossain tossa. Niin. Eiköhän tuon riitä vähäksi aikaa. Vielä on pakokaasun lämmöt 217. No, eiköhän hyö siitä tipu. Mennään tämän äänettömän kameran viereen vielä, mikä katteli täältä puolelta. Noin. Siinä helvetin komia testipenkki. Ja aina on näille testattaville kiinalaisille oma putsari pienempi, että siellä on kuitenkin putsari, vaikka se ei mitään vaikuttaisi siihen. Näihin varveihin. Äänestä ota takaisin. Kerta pyydetään, että Kiinan saa 13 850. Eikö tää nyt ollut jo pätkä siitä, että tuossahan tuo. Noin. Eikö tää ole tällä selvä?